lähdetään rakentamaan pelikonetta, mitä meidän pitää ottaa huomioon ja mistä aloitetaan? No meillä on kotelo, mihin me laitetaan sitten erinäiset komponentit kiinni, kuten emolevy ja prosessori, muistit, kovalevy, näytönohjain, virtalähde. Siinä varmaan ne yleisimmät. Mitä emolevy tekee? Mikä sen tarkoitus on? Emolevyn tarkoitus on toimia tämmöisenä taustapiruna siellä, mihin sitten tosiaan kaikki komponentit tulee kiinni ja kaikki tiedonsiirto ja muu sitten hoituu tämän emolevyn kautta käytännössä sitten aina komponentilla toiselle ja ne osaa keskustella keskenään. Mitä komponentteja siihen emolevyyn sitten kiinnitetään? Emolevyyn, kun laitetaan komponentti, niin suora kontakti käytännössä on prosessorilla, muisteilla ja näytönohjaimella. Ja sitten hieman etäämpänä tulee kiinni virtalähde ja kovalevy. Mitä varotoimenpiteitä kannattaa pitää mielessä, kun käsitellään emolevyä? No, näitä kun otat komponentteja käyttöön, niin ei hirveästi välttämättä kannata heitellä näitä paketteja. On kuitenkin herkät sähkölaitteet kyseessä ja ei nyt välttämättä kannata puukolla sitten pakettia avata suoraan siitä keskeltä rynnimällä, vaan varovasti ottaa aina sinet ja tauki avaa ilman suurempaa repimistä ja tuhoamista. Ja kun ruvetaan asentamaan emolevyä, niin mitä työkaluja tarvitaan? No, emolevyn asennuksessa pääasiassa tarvitsee ruuvimeisselin ja sitten on hyvä olla toi ESD-ranneke, että saadaan, ettei tule turhaan noita staattisia sähköpiikkejä.